Tästä lähtee käyntiin viini- ja ruokamessut 2023. Mä tulin käymään tänne perjantaina heti kello 12, niin täällä ei ole ihan niin paljon väkeä. Mutta täältä pitäisi löytyä paljon tuttuja, kavereita ja hyvää ruokaa ja mahdollisesti sitten ehkä videon lopuksi myöskin ne viinit. Laitetaan siihen semmoinen K18-leima, että sitten lapsi ei tarvitse sitä katsoa. Nyt lähdetään liikkeelle ja heti ensimmäisenä Kikkomanin Rajamäen tuotteet, eli Berneriltä Mr. Hurttia. Tervepä terve ja Mori. Tervetuloa tännekin messuille. Mitä te demoitte tänään täällä? Meillä on tietenkin raamenliemi nyt tämän vuoden kuumi uutuus, eli tuommoinen lihaisa, mutta kasvispohjainen. Ai se on kasvispohjainen? Joo. Okay. Eli sopii kaikille, mutta korvaa kyllä lihakala, kasvispohjainen, kaikki fondit vaan, että ne teki niistä työttömiä nyt. Just näin. Sieltä sitä löytyy. Täältä. Valmistuminen on niin helppoa, että kiehauttaa veden ja lisää liemen siihen. Ja tuossa tulee vähintään 5 litraa käyttövalmista keittoliemipohjaa vahvuudesta riippuen, minkälaista hakee ja tietenkin mitä laittaa protskuja ja muita sekaan. Että okay. Paljonko siinä tarvii suolaa lisätä niiden kautta ja niin. Ei tarvii lisätä. Mahtavaa. Testataan. Testataan pieni. Mä just ajattelin, että tämä varmaan kuuma. Oho, tämä on muuten oikeasti hyvä. Todella hyvä. Voiko tän niinku tehdä niitä nuudeleita sit kotona ja joo, vetää tän? Tää on just helppo silleen, että lisät nuudeleiden päälle tän liemen ja se on siinä. Sitten voi heittää protskun siihen sekaan ja kasviksia mitä haluaa ja puolikkaan kananmunaa, niin siinäpä se raamenkeitto sitten on. Eli raamehan tarkoittaa ihan niinku meidän suomalaiselle keittoa. Eli sieltä pitää löytyä liemi, sieltä pitää löytyä joku tommonen hiilari esimerkiksi nuudeli Aasiassa, mutta meillä se on pottu ja sitten sinne laitetaan protsku. Nää kolme raaka-ainetta pitää löytyä ja se ei ole sen isompaa, se bändi erittäin. Mahtavaa. Hei, kiitoksia ja erittäin hyvää messua teille. Oikein maukasta reissua. Yes, kiitos. Tässä nyt kun ollaan, niin kerrotko, ketä te olette, mitä te teette? Me ollaan Raclette Bistro ja tää on mun ja yhden lohjalaisen Janne Vekmanin keksimä, Suomeen tuolla idea, mitä Suomessa ei kukaan muu tee, eli me sulatetaan sveitsiläistä raclettejuustoa. Ja nyt meillä on happenzellerijuusto käytössä tänään. Ja sveitsiläistä perinen ruokaa. Eli suomalainen versio on leivän päälle ja sveitsiläinen versio on yleensä perunoiden päälle ja pikku etikkakurkkujen kerran. Ja nyt mä teen sulle maistiaiseksi tämmösen leipäversion. Mahtavaa. Niin tulee Fatserin vaalea hapanjuurileipä. Yes. Jonka päälle me laitetaan tämmöistä artisokkatahnaa, missä on hyvin vähän valkosipulia. Joo. Ja sen päälle me laitetaan aivan älyttömän makeat aurinkokuvattuja tomaatteja, rukolaa ja paksu juusto päälle. Se on aivan fantastista. Se kyllä kuulostaa oikeastaan todella hyvältä. No katsotaan mitä tapahtuu. Täältä ranskalaisia tomaatteja, älyttömän makeita, puolikuivattuja tomaatteja. Tää on paha, että tää on mun ensimmäinen koju heti ton Kikkomanin jälkeen ja nyt heti saa niin noin ison. Mä toivoin semmoista yhtä suupalaa. ei suostunut tekemään yhtä suupalaa ja nyt tulee koko leipä. Meillä on tärkeää, että nälkä lähtee ja siitä jää kiva mieli. No joo, totta. Tässä kun yrittää käydä kaikki osastot läpi. Niin ootapas kohta näet, vähän juusto sulaa. Siinä menee aina hetki ennen kuin se lähtee sulamaan. Joo. Tuoksu on mitä mainioin. Todellakin joo, se on huikea. Tää on appenzeller juusto, mitä me käytetään ja se on vielä erittäin aromaattinen ja voimakas tuoksuinen, mutta tosi pehmeän makuinen juusto. Joo. Jokohan täällä tapahtuu. Katsotaan vähän, miten paljon me saadaan täältä juustoa. Voi vitsit sentä. No niin, sitten laitetaan ripaus mustaa pippuria päälle. Näin. Ja toivotetaan bon appetit. Hei, mahtavaa, kiitoksia. Sieltä, ole hyvä. No niin, siitä lähdetään maistamaan. Katsotaan, mistä me saadaan pienen pieni haukku. Mä olisin tarvinnut paperia tähän. On muuten todella hyvä. Semmonen niinku hyvä grillattu juusto, niin se on aina niinku huikea, mutta tossa oli kaikki maut oikeastaan aika kuosis. Tästä niinku huomaa ehdottomasti sen, että paikka tekee pelkästään tätä. Ne on keskittynyt tähän ja hienottu niinku
konsepti aika loppuun asti. Todella, todella, todella hyvä. Suosittelen kaikille, jos tuutte messuilla käymään, niin aivan ehdota. Morjens, Ecofurn Finland. Ollaan järven päästä ja tehdään tällaisia erilaisia puisia keittiövälineitä, lautasia, liikkuulautoja. Ja sitten, kun käännät vähän tonne päin, niin tulee erilaisia kalusteita. Okei. Tää on hienoa. Mistä teidät löytää? Nyt ihan semmonen niinku, saa plukata itseään. Meidät että löytää tosta. Teillä on joku kauppa ja joo, järven päässä meillä on noutovarasto, mutta ecofurnstore.fi löytyy joo myös tosta. Hyvä, mä heitän sen tähän kuule grafiikalla päälle, niin ihmiset voi käydä kattelemassa. Hyvä. Hei, kiitoksia. Kiitos. Oi, täällä Fast Food Festivals myy muikkuja, poron käristystä, sitten kermasta lohikeittoa, lohiannoksia, muikkuannoksia. Tervetuloa maistamaan. Eli te tuutte ihan Lapista asti ja missä teillä on siellä? No itse asiassa tämä porukka on vähän silleen niin kuin hajaantunut, mutta tämä muikut tosiaan on aito Kuusamon kitkaviisasmuikku, eli sieltä Kitkajärveltä sit tulee, ja tässä mä näitä muikkuja maistottelen täällä. Hei, täällä olisi muikkumaistiaista, saisiko olla? Eli meillä on kans tota kermasta lohikeittoa täällä ja poron käristystä, ja sit sellainen ehkä vähän spesiaalimpi on toi poroburgeri myöskin löytyy. Poroburgeri? Joo, tervetuloa maistamaan. Hyvä. Moikka. Hei. Mä voisin yhden tota muikun maistaa. Niin. Okei, olepa hyvä. Maistappa tosta sitten. Mä nappaan sieltä tämmösen. No niin. Oho, tuli joo pari. Niin. Eipä se haittaa kuule kaveri siitä muikun. Just näin. Niin. Hei, joo, kiitoksia paljon. Kiitos sulle. Moi moi. No moi. No niin, sieltä lähtee testiin Lapin ravintola paistettu muikkuu. Tää on aina hyvää. Tää niinku sanotaan, että aika harvoin tässä joutuu pettymään. Testataan. On se vaan loistavaa. Mutta nyt jatketaan eteenpäin. Ruuat tähän asti on ollut ainakin todella hyviä. Tullaan tänne. Ketä te olette, mitä te teette? Oi, Pisu ja Rane täällä. Tästä laitetaan kala ja perunaa. Suomen parasta fish and chipsia, mitä löytyy. Oikeesti, Suomen parasta. Onks niinku boldi statementti vai onks totta? Me todetaan se itse. Me ollaan parhaita siinä. Mä itse kuulin teistä paljon hyvää ja tuosta noin toi Kikkomani jätkä tuossa Hurtti ja Matti, niin se kyllä niin kuin se sanoi, että et ihan todella ansaittua. Ei, mä uskon, että se liikaa puhuu siellä. Ei, se on vanha konkari, ei se niinku turhia höpöttele. Tosta noin. Mahtavaa. Tässä on nyt sama ongelma kuin tuo toisessakin paikassa, että liian iso annos. Pitsit, se on nätin näköinen. Mistä teet löytää? Meitä löytää Helsingistä Redin kauppakeskuksesta Food Marketista. Teette sitä tämmöstä ollenkaan? Messuilla ja pääosin kesäisin festareilla pyöritään viimeisen 10 vuotta. Okei. Okay. No mutta se on mahtavaa. Hei, mä menen maistelemaan ja kiitoksia tästä. Kiitos, kiitti. No niin, sitten maistetaan Suomen parhaat fish and chipsit. Näitä on tosiaan kehuttu niin paljon, että pakko tää tulla testaamaan. Maistetaan. Tuossa on niinku kyse siitä, että kalassa on hyvät mausteet ja rapsakka pinta. Ja tuossa on niinku todella, todella, todella hyvä pinta. Tää on kyllä ainakin parasta, mitä mä oon syönyt. Mutta nyt jatketaan eteenpäin. No niin, sitten maistetaan Happy Daysin brisketti. Tää itse asiassa näyttää aika hyvältä. Tää on varmaan niinku, sanotaan, että tää on ollut jossain vetäytymässä tarpeeksi pitkään, niin tää on hyvä ja sit vähän laitettu jotain rasvaa ja kaikkea hyvää maustetta ja tämmöstä. Testataan. On kiva, siinä on joku semmonen joku mauste, mitä niinku sanotaan itseen käyttäis prisussa, mutta muuten todella hyvä mehukas. Joo, tosiaan siis nyt selvisi, eli mikä se on, niin sitä haudutetaan semmosessa liemessä ja siinä on laakerilehtiä, porkkana ja tämmöstä, niin se on varmaan se, mikä siinä maistuu, mutta oikeastaan tosi hyvä. Tästä vaan niinku, en mä tiedä mihin tästä seuraavaksi lähdetään. Liikaa ruokaa. Mut hei, nyt jatketaan matka. Sitten tultiin syömään risottoa. Ketä te ootte, mitä te teette? Ollaan Masen, Otto. Meillä on risotto Ria Zafferano. Tää on syntynyt tänne viini ja ruokatapahtumaan. Oikeesti? Kyllä. Joo. Eilen oli syntymäpäivä. Jaha. Täällä kokeillaan konseptia. Katsotaan, mitä sitten tulevaisuudessa on tullassa. Okei. Okay. Ja te ette niinku löydä vielä mistään somesta tai
kivialasta tai foodtruckista tai mistään vaan. Meidät niin kuin löytää tällä hetkellä ainoastaan täältä messukeskuksesta. Mahtavaa. Hei, otetaan pikkupikkunen. Mitä siinä oli, joku sieni? Meillä on suppilavahvaro, kauden suppilavahvaro risotto. Yes. Vähän tryffelikermaa päälle. Mahtavaa. Niin otetaan siitä yksi lusikallinen. Mä laitan tohon vielä pienen nalli. Tryffeliini. Makuelämys on sit. Mahtavaa. No niin, sitten maistetaan risottoa. Toi tryppeli toimii ihan hullu hyvin. Muutenkin tässä ei niinku risottona tässä ei niinku mitään vikaa. Tää on ihan täydellinen. No ei. Jos ollaan risottoriia, niin me tehdään, keskitytään vaan risottoon, niin tehdään se kunnolla. Just näin. Mutet huikee risotto. Suosittelen teille, että laitatte tällaisen pystyyn johonkin, niin mä tuun kyllä ihan varmasti käymään. Ja nää kaverit löydät täältä messuilta. Loppuu sunnuntaina, että niin kuin siihen asti pääsitte maistamaan. Suosittelen todella, todella kovasti. Mutta nyt jatketaan matkaa. No niin, sitten tullaan käymään. Morjesta, morjesta. Mikä? Loimukeisari. Loimukeisari, tässä on keisarina. Mahtavaa. Kaikille. Ei, loimutellaan lohta ja tehdään niistä pikaruokia. Meillä on tällainen kärry, pyöritään festivaaleissa ja tapahtumissa. Alright. Niin kuin missä päin Suomea? Pääsääntöisesti. Pääsääntöisesti Etelä-Suomessa. Okei. Okay, ja kotipaikka meillä on Fiskarsissa. Aa, niin justiin se, joo. Hyvä. Hei, mistä teet löytää? Instagrami, Facebookki, tulkaa seuraa. Meillä on aika hauska meillä. Loimukeisarin nimellä. Mä pistän sen tähän näin screenille. Niin, pistetään tämmönen, ja teillä oli loimulohta siellä, niin voisi sellaista ottaa niinku yhden haarukallisen tai lusikallisen. Tässä, olkaa hyvä. Mahtavaa. Hei, kiitoksia. Mä menen maistelemaan tuohon noin. Sitten testataan loimukeisarin loimulohta. Tää on ainakin hyvän niinku mehukkaan näköistä ja kaikkea, niin testataan. Se on todella hyvä. Ehkä itse jättäisin vähän niinku raaemmaksi, mutta mä ymmärrän, että sit se ei niinku välttämättä ehkä nää kaikille uppoa. Todella hyvä. Pikkusen jykevämpi suola, vähän raaempi, niin se olisi niin kuin aivan täydellinen mun maku. Mutta lohen maussa tai lohen kypsyydessä, niin se on niin semmoinen loputon suoja, että siihen on vaikea lähteä niin kuin kenenkään vetää semmoista yhtä rajaa, että tämä on täydellinen. Mutta nyt jatketaan matkaa. Hello. Hello. Who are you and what do you do? I'm Darius and we make food from Greece, gyros. Okay. Where can people find you guys? They can find us in the international market in the summer. Okay. Good. Sitten maistetaan vähän kanagyrosta ja näyttää ainakin ihan törkeä hyvältä. Ihan täydellinen maku. Hyvät mausteet. Ja se niinku grillin maku, se on vaan niinku loistava, mikä tähän tulee. Mutta suosittelen kaikille. Sitten täältä löytyy Bistromaat. Ketä te ootte? Mitä te teette? Me ollaan Bistromaat. Tehdään helposti lähestyttävää ranskalaista ruokaa skandinaaviselle vivahteella. Ja meidät löytää Kirkkonummelta, Tapiolasta ja Hakaniemestä nykypäivänä. Mahtavaa. Hei, kiitoksia. Te laitoitte mulle joku tommosen pienen tartarin. Pieni maistia. Niin, joka on aivan liian iso. Kiitos vaan siitä. Se näyttää todella hyvältä, niin kiitoksia. Kiitos. Mä menen maistelemaan. Kiitos. Ja hei, kiitos, hyviä paljon messuja. Kiitos. Sitten testataan Bistromaatin tartar, joka oli niinku todella fansin näköinen. Vähän ehkä niinku just se, että tultiin tänne vähän fansimmälle puolelle. Selkeästi ruoka muuttui tämmöiseksi niinku tosi hyvän näköistä bistroruokaa, mutta siinä käytetään todennäköisesti hyviä raaka-aineita ja kaikkea, mutta testataan. Tää näyttää ainakin todella hyvältä. Todella, todella hyvä. Joku tämmönen rapsakka juttu tuossa oli vielä päällä ja aivan huippumakune. Mutta ehkä itse haluaisin tuohon lihaa vähän niin kuin enemmän purutuntumaan. Se oli nyt jostain varmaan fileestä tehty, niin kuin tosi hyvästä fileestä. Niin se on aika semmoista pehmosta. Niin siinä saisi niin kuin omaa makua olla jopa vähän ehkä enemmän purutuntumaan niin tartarista. Sitten tultiin Smööri. Ketä te ootte? Me ollaan Smööristä Mikko ja Antoni ja ollaan nyt 4 päivää täällä ruoka- ja viinimessuilla. Tehdään aika lailla semmosia meidän juttuja. Mikä on se teidän juttu? Meidän juttu on pohjoismainen
ruoka. Mutta vähän niinku fine dining tyylistä. Joo, joo, kyllä. Joku väittää vain fine diningiksi, mutta me tykätään sanoa vaan, että se on kiva ravintola kokemus. Just näin. Ja teillä on ravintola missä? Turussa siinä jokirannassa ihan ykköspaikoilla samassa kurattelissa, missä on kaupungin kirjasto muun muassa. No niin, mahtavaa. Ja teillä on nyt tämmönen... Siellä on nyt sokerisuottu kirjolohta, joka on hiillostettu. Ja vähän avokadokreemiä, itse löytyy kyssäkaaliin. Ja Anton laittaa sinne vielä vähän kotipelon puutarhaa yrttei ja sitten tommosen fenkolitilli liemen. Kuulostaa erittäin hyvältä ja liian isolta toikin. Noniin. Mut hei, erittäin paljon kiitoksia. Mennään maistelemaan toi teidän annos tohon noin. Ja kiva, kiitos. Löydätte itsenne YouTubesta sitten. Loistavaa. No niin, sitten testataan turkulaisen Smörin kirjolohta. Ja tää itseasiassa näyttää tosi kivalta. Tässä on tämmönen tosi niinku vahva yrttisen näköinen liemi. Ja se on niinku, näyttää oikeastaan parhaalta tässä annoksessa, just se niinku liemi. Testataan. Todella hyvä. Ja sit se, mikä erona selkeästi siihen loimuloihin, eli loimukeisariin, niin tää kun on vähän ehkä tämmöstä fine dining tyylistä, niin täällä tää kalakypsyys on niinku todella hyvä. Tää on tämmönen hiilostettu, mutta et melkein raaka. Aivan todella nätti. Timo Aalto, ravintola Villamosta, yksi osakkaista. Mistä se löytyy? Katajan Nokalta Helsingistä. Meillä on sellainen pieni korttelibistro. Tehdään siellä 3, 4 ja 6 ruokalajin menuja. Kannattaa tulla. Skandinaavista hyvää kotimaista ruokaa. No niin, katsotaan. Ja siellä on mun kollega. Siellä on kollega löytyy, hyvä. Ja tässä on Mr. Hurttia pääsee nyt tämmöisenä niinku testimaistajana, kun mä oon niin täynnä, että mä enää jaksa syödä mitään. Niin. Tartar brioche naudasta ja... on tää hyvä. On tää hyvä. Minkä sille mahtaa? Tosi hyviä ruokapaikkoja oli täällä. Nyt tähän väliin niin pistetään pieni K18 leima ja mennään käymään vähän tuo viinipuoleen vielä. Vähän niinku sylkemäs lasi, koska ollaan auton liikkeen kuitenkin. Mutta mennään katsomaan, mitä sieltä löytyy. Ketäs te ootte? Terve, Nolla Kovasuodalta Aleksi ja Otto. Eli meillä on tämmönen suomalainen seltzeribrändi nimeltä Nolla Kovasuoda. 3 eri makua, löytyy seljankukka, joka on tämän vuoden uutuus, sitten löytyy karpalo ja greippi. Mahtavaa. Ja teitä saa, tai noita saa ostaa siis mistä? Meitä saa ostettua kaikista oikeastaan Keskon kaupoista sekä S-ryhmän kaupoista. Myös löytyy Tokmanneilta ja jopa Viking Lineilta asti. Oho, mahtavaa. Hei, otetaan ihan pieni testi ja katsotaan millaista se on. Loistava. No niin, sitten testataan Nolla Kovasuoda Karpalo. Et minkä makuinen tää on? Tää on muuten oikeesti tosi hyvä. Ei oo niinku yhtään makea, joka on taas semmonen, mitä mä itse tykkään, että noi seltzerit on siitä kivoi, että ne ei oo makeita. Mä vihaan semmosia makeita, siidereitä ja muita vastaavia, niin tää osuu kyllä tosi hyvin. Ja todella hyvä maku. Mutta kiitoksia jätkille. Kiitos. Ja nyt jatketaan matka. Sitten ollaan päästy viinimessujen puolelle ja täältä löytyy kuka? No niin, terve. Mun nimi on Petteri Laine, Chin Chin Vino. Ja meillä on täällä valtava määrä nebbioloja ja baroloita. Ja näitä saa sekä Alkosta että sellaisesta kuin barolbar.fi. Tervetuloa ostoksille, nähdään. Mahtavaa. Sain kivasti tämmöstä vuoden 80 Barbarescoa. Näyttää aika niinku, sanotaan jo tommoselta tummalta ja kaikkea, että niinku testataan. En oo näin vanhaa viiniä ihan hirveen usein pääse juomaan, niin kokeillaan. Tosi hyvä, siinä on niinku vähän sen niinku hedelmä, niinku sanonut sopimuksen irti, mutta et niinku tosi kiva. Tää on niinku semmonen nautiskelujuoma, maistiasjuoma. En mä niinku tätä välttämättä kauhean iso lasi jois. Mut et tosi hyvän makunen ja kiva niinku päästä tämmöstä tosi vanhaa, tai nyt tosi vanhaa, mut et suhteellisesti aika vanhaa viiniä. Se on vanhempaa kuin minä, niin maistamaan. Mut nyt jatketaan matkaa. Sitten tultiin tänne Ruffinon osastolle. Mitäs teillä on? Täällä
on hei, yksi rosé löytyy ja 5 erilaista punaviiniä. Täällä on 4 erilaista kianttia. Viimeinen tuolla on Brunello. Täältä pääsee vähän maistelee, että minkä tyyppisestä tykkää. Nää on kaikki toskanalaisia viinejä. Ja tänne vaan rohkeasti kokeilemaan. Mahtavaa. Mistä teidän viinejä saa? Alkosta. Suurin osa täältä löytyy muutama ihan vakiovalikoimasta ja loput on tilattavissa Alkon verkkosivuilta. Eli Alkosta saa kaikkea. Mahtavaa. Hei, tulkaa tänne kokeilemaan ja sitten tilaamaan vaan. Kyllä, ehdottomasti. Hyvä. Hei, kiitoksia. Hyvä, sitten seuraava paikka. Morjens, mä oon Akseli, mä oon täällä esittelemässä Leidan viiniä. Leida on chileläinen viinitila, joka tulee suoraan Tyynenmeren rannalta. Me tuotetaan siellä tommosia viileän ilmalla rypäleistä viinejä, eli meillä on erityisesti Sauvignon Blanc on meidän niinku päärypäle, ja sen lisäksi meillä löytyy Pinot Noiria. Ja meillä löytyy 3 eri hintaluokasta lähtien halvemmasta, ja sitten kootaan aina tänne parhaisiin asti, ja meillä löytyy Sauvignon Blancin ohella myös Pinot Noiria, Rieslingiä ja Siraata. Ja meidän kaikista parhaat viinit on tämmösiä aivan spesifisti pieltyiltä parhoilta sieltä tilan sisältä poimituista rypäleistä tuotettuja viinejä, joissa on tosi monipuoliset ja tosi hyvin niin kuin, tuommoisten maukkaiden ja aromikkaiden ruokien kanssa sopivat makuprofiilit. Just näin. Mistä teidän viineissä on? Meidän viineissä on Alkosta, eli meidän sinikorkkiset kuuluu Alkon perusvalikoimaan, ja nuo mustakorkkiset on ilmestynyt muutama kuukausi sitten Alkon tilausvalikoimaan. No niin, mahtavaa. Hei, kiitoksia. Olkaa hyvä. Sitten maistellaan tää Leida Pinot Noir ja nyt melkein joutuu jo tässä kohtaa alkaa sylkeä lasi, koska niinku, täällä on aivan liikaa hyviä viinejä, mitä on päässyt maistelemaan. Ja ei tää, niinku, tää ei autoileva ihmisen paikka ole selkeästi. Testataan pieni. Se on itse asiassa aika kiva tommonen, aika hedelmäinen ja tosi kepeen, mutta niin ne kaikki melkein on. Mä en ole ihan varma, että minkälainen. Siis niinku, kerropa nyt, että minkälainen tuo Pinot Noir niinku pitää. Mikä se on niinku teidän määritelmä siitä? Että... Se on siis tosi kevyt viini, mutta meidän niinku, ajatus siinä on, että kun se on tommoisen kevyehkönä enimmillään niinku puoltäyteläisenä viininä, se on niinku, kivasti vaikka joulupöytään sopivat. Joo, tuota, just siinä. Että kun siinä on just niinku, kevyenä viini, se kestää sen, että vaikka joulukinkku, joka tuo niinku, umaminsa kanssa, niinku, boostaa näitä makuja eteenpäin, niin se ei kuitenkaan niinku, täytä liikaa sitten niin suutosen jälkeen, vaan se sopii niin just kivasti niin jouluruokien kylkeen. No niin, mahtavaa. Toi oli mun mielestä aika hyvä. Ja tää oli niin tosi hyvä. Siinä ei ollut mitään semmosia ihmeellisiä makuja. Se oli niin aika semmonen hyvä, basic, pehmeä, kepeä Pinot Noir. Niin varmasti just joulupöytää. Aivan loistava. Loistava kaveri. Mutta nyt valitettavasti nää käydään kaataa pois, jotta pystytään sillä auton kohti vielä ajaa. Sellaiset oli viini- ja ruokamessut vuonna 2023. Tosi hyvät messut, ne oli jopa paremmat kuin viime vuonna. Mä tykkäsin enemmän tosta niinku setupista, että et se kokkikisa ja sitten ne vähän niinku paremmat ravintolapaikat, niin ne oli jätetty erilleen selkeästi niistä foodtruckeista, niin siinä niinku pysyi vähän semmonen järjestys paremmin mun mielestä. Mutta nyt pidemmittä puhetta, niin mennään eteenpäin ja pistäkää kanava tilaukseen, tykätkää tästä videosta ja me nähdään taas näissä merkeissä seuraavana vuonna.